meni monta vuotta ennen kuin joku sanoi, että nämä on itse asiassa suomalaiset kajarit ja me ei uskottu sitä pitkään. Että eihän tämä voi olla, että eihän Suomesta voi tulla mitään niin kuin ammattimaista musalaitteistoa. Tämähän on mahdotonta. Me ollaan hyvin pieni maa, me ollaan hyvin spesiaalimaa monessakin suhteessa ja meillä ei ole mitään mittavaa tämmöistä niin kuin luonnonvarapotentiaalia tai muuta versus esimerkiksi tietyt naapurimaat, mutta se on hienoa, että meillä on tosi kärkituotteita ja noilla pystyy pärjäämään.